On tärkeää, että meillä on mukana kumppaneita, niin me saamme keskittyä peliin ja vain peliin hyvällä fiiliksellä. Sorter on meidän matkassa mukana tällä kaudella ja me arvostamme heidän panostaan meidän lajimme ja suomalaiseen urheiluun. Sorterin idea on yksinkertainen. Palvelusta voi hakea lainaa yhdellä hakemuksella useasta eri pankista. Se tekee siitä tosi helppoa ja selkeää. Sorter on suomalainen palvelu, joka pyrkii tekemään lainojen kilpailutuksesta helppoa sekä kuluttajille että yrityksille. On siistiä, miten he pyrkivät arkipäiväistämään puhetta rahasta ja taloudesta. On tosi hienoa, että Sorter on meidän tukena. Sponsorit mahdollistavat sen, että me voimme keskittyä siihen, missä ollaan parhaita. Ensimmäinen laukaus kohden Olli Kuisma sujahtaa viivasta sisään ja Juuso Forsman tekee itselleen totutusti ylivoimalla maali. Lainojen yhdistäminen kannattaa. Sorter.fi